Sieltä löytyy myös nuoria innovatiivisia osaajia, kuten vaikkapa meillä aiemmin vieraana haastattelussa ollut Atomi-ytimen löytäjä Henna Kokkonen. Siellä varmasti monella nyt on jännitys jo huipussa ja verrytellään kohta kättelyjä varten, mutta puhutaan me vielä hetki täällä kohti Linnanjuhlia lähetyksessä. Nimittäin tämän vuoden teema on ajat vaihtuvat. Maailma muuttuu ja on muuttunut jo aika paljon. Yhtenäiskulttuurinkin on jo julistettu olevan kadonnut, mutta ollaanko me tosissaan ajauduttu erille toisistamme vai löytyykö meistä vielä jotain yhteistä? Tervetuloa keskustelemaan aivoasiantuntija Moona Moisala sekä tietokirjailija Perttu Pölönen. Kiitos. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hei, nyt ei mene meikällä juonot sekaisin, nimittäin mä tiedän tasan tarkkaan, mitä haluan kysyä teiltä. Viime vuosina tietenkin maailmalla on sattunut ja tapahtunut paljon isoja uutisia, paljon ikävää. Muun muassa tietenkin koronapandemia nyt viime vuosilta varsinkin on koskettanut globaalisti maailmaa, mutta tietenkin myös Suomea erityisesti kanssa. Jääkö siitä teidän mielestä meille mitään hyvää käteen? No kyllä mä sain omassa työssäni nähdä, kun mä kierrän työkseni erilaisissa suomalaisissa työyhteisöissä, niin erityisesti silloin korona-aikana niin mun mielestä korostui semmoinen niin kuin ratkaisukeskeisyys ja yhteen hiileen puhaltaminen. Että ehkä normaalissa arjessa me ollaan vähän semmoisia synkistelijöitä ja kyräilijöitä, mutta sitten kun on oikeasti kriisitilanne ja tiukka paikka, niin kyllä me sitten löydetään toisemme ja kääritään hihat. Niin. Se on musta arvokasta, että kun kriisi tai jokulainen haaste tulee vastaan, niin se ei saisi meiltä kääntyä toisemme vastaan, vaan tai toisemme päin, siis että erkaannutaan, vaan nimenomaan puhaltaa yhteen hiileen. Että kyllä varmaan voi olla, että tulevaisuudessakin mä tykkään aina katsoa eteenpäin, niin ei me vielä tiedetä kaikkia niitä oppeja myöskään, mitä se korona meille antoi. Että mistä me tiedetään, jos jotain muuta vastaavaa tapahtuu joskus uudestaan, ja sitten me ollaankin, että no onneksi meillä on jo jotain kokemusta tästä, että nyt osataan olla vähän fiksumpia. Niin, löytyykö meistä semmoista yhteishenkeä, yhteen hiilen puhaltamista nyt näiden koettelemuksien mun mielestä kyllä joo, mutta meidän pitää ehkä kiinnittää huomiota siihen, että kun vaikka somen kautta käydään monesta keskustelua ja koronakin pyyhälsi koko digitaalisen informaatioekosysteemin läpi, että suurin osa tiedosta, mitä monet sai, oli nimenomaan ruutujen kautta, niin sitten se ruutujen kautta käytävä keskustelu ja kommentointi ja muu, niin se, että me ei tavallaan vahingossa sitten anneta sen niin kuin alustan ja somen ja muun luoda sitä eri puraa, koska mä en usko, että meissä on niin paljon semmoista erilaisuutta. Miksi se, niin kuin me kaikki varmasti tässä tiedetään, miksi se verkossa äityy semmoisessa huutamiseksi ja ärtymykseksi? Mikä siinä on? No kun siitä puuttuu se tunteiden tarttuminen, mikä tapahtuu vaan silloin, kun me ollaan samassa tilassa ja aistitaan toisen eleet ja ilmeet. Että meidän pitäisi oikeastaan nykyään enemmän harjoittaa toista empatian muotoa, mikä on älyllistä, tahdonalaisempaa empatiaa. Että me tietoisesti asetutaan toisen asemaan ja mietitään ennen kuin me lähetetään vihasta anonyymiä palautetta, miltä tämä oikeasti toisesta tuntuu. Mm. Toi kuulostaa hienolta älyllistä empatiaa, mutta miten ihmeessä se toteutetaan käytännössä, jos tunteet lyö laineet? Nyt otetaan vinkkejä vastaan. Niin, no siis me ei olla vastuussa siitä, mitä tunteita me tunnetaan, mutta se, mitä me tehdään, mitä me sanotaan, miten me reagoidaan, niin siitähän me ollaan nimenomaan vastuussa. Et siellä somessa ja ylipäätään digitaalisesti, kun käydään viestejä, niin välillä ehkä tuntuu, että me aletaan mieluummin esittää yleisölle jotain asiaa tai ideaa sen sijaan, että me kohdattaisiin toinen ihminen siellä niin kuin kuvakkeen takana. Ja voi olla, että sitten omalta viiteryhmältä saa jonkinlaista huomiota, kun onnistuu oikein sitten näpäyttämään tai jotain, mutta eihän se rakenna. Niin kuin säkin vähän, Perttu, viittasit, mutta maailman verkossa antaa semmoisen vahvan kuvan meille siitä, että me ollaan tosi erillään toisistamme, mutta sä viittasit jo vähän siitä, että ehkä me ei välttämättä kuitenkaan olla ihan niin kaukana sitten tässä ikään kuin reaalimaailmassa. Niin, siis jos mä nyt menen Facebookiin ja mua alkaa ahdistaa, koska näkyy niin paljon ikäviä juttuja, niin moni ei ehkä tunnista sitä, että ehkä me ei olla niin eripuraisia, mutta Facebook saa sen näyttämään siltä. Se on tavallaan viestin viejänä semmoisessa asemassa, että saa meistä niin kuin huonoimmat puolet esiin. Oletteko te vihaisia kirjoittajia Facebookissa? En mä kyllä ole ikinä mitään anonyymiä vihasta palautetta laittanut, enkä trollannut ketään. Mä en ole kommentoinut mitään vuosiin. No, mutta yhteisöllisyyden kokemus on kuitenkin tärkeää. Viimeistäänkin varmasti tämä pandemia-aika meille sen opetti. Kaikki haluaa kuulua johonkin tai tuntea kuuluvansa johonkin. Niin miten tätä yhteenkuuluvuuden tunnetta voisi edes auttaa?
Mun mielestä on tosi tärkeä teema, koska usein meihin suomalaisiin liitetään se sisukkuus ja sinnikkyys, mutta mun mielestä sen ei pidä olla yksilön ominaisuus. Että se, että jos yksilö sinnikkäästi pusertaa, niin sit hän uupuu. Että me tiedetään resilienssitutkimuksesta, että ihmiset tarvii yhteisöä ja toisia ihmisiä, että he pärjää. Niin ehdottomasti se, että uskaltaa pyytää apua ja tukeutua muihin. Mä oon huomannut sen, että se oma olo yleensä paranee sillä, että auttaa jotakuta muuta. Et sen sijaan, että yrittää miettiä, että miten mä voisin nyt jotenkin auttaa itseäni, tämä self-help. Et entä jos olisikin help others? Et niin kun me tarvitaan muita ihmisiä avun, ei lähteeksi, vaan kohteiksi. Et kumpa voisin antaa jollekin jotain, koska siitä se oma olokin paranee. Onko se kuitenkin, siis aiemmin tässä lähetyksessä haastatellut suomalaiset puhuu paljon sisusta, niin olisiko se tulevaisuuden sisu semmoista yhdessä tekemisen sisua, että ei tarvitse self-help, minä itse paranen itseni, vaan me jotenkin yhdessä kollektiivisesti sisulla hoidetaan toisimme itse. Jos ei yhdessä, niin miten muutenkaan? Jotenkin mä näen sen niin kuin, se on välttämätöntä. Et tulevaisuus on epävarma. Tälläkin hetkellä niin paljon semmoisia harmaita pilviä ja epätietoisuutta ja teknologia kehittyy kovaa vauhtia, niin ei meillä ole varaa tavallaan poteroitua, vaan jotenkin pitäisi luoda joku yhteinen tarina, tavoite, unelma, jota kohti mennään. Ja se olisi tavallaan se pohja, miltä ponnistetaan sitten. Niin. Paljon puhutaan just näistä self-help-oppaista, miten voi itse auttaa itseään olemaan parempi ihminen, mutta voiko olemalla itse parempi, niin myöskin yhteiskunta tulla paremmaksi? Ehdottomasti, ja mä tykkään tosi paljon tuosta Pertun ideasta, että sen sijaan, että niin hirveästi aina käännytään sisäänpäin, niin joskus se, että sitä perspektiiviä suuntaa ulospäin, niin se laajentaa jotenkin sitä omaa kokemusta, helpottaa ehkä omaa oloa, just se muiden auttaminen. Tämän lähetyksen päättää Halo Helsinki-kappaleellaan Älä pelkää elämää. Perttu, nähdäänkö me tätä elämää pelkoja vai toivon kautta? No mä toivon, että se olisi se hyvä, mitä me halutaan vahvistaa. Siis että mä oon joskus itse ajatellut sitä niin, että pahinta, mitä voi käydä, ei ole epäonnistuminen sitten kuitenkaan. Monesti ehkä me ajatellaan näin, että entä jos mä mokaan, miten muut mut näkee. Me pelätään sitä jopa, mutta se ei ole pahinta. Pahempaa kuin epäonnistuminen on se, että me onnistutaan ihan väärissä asioissa. Koska myöhemmin se ehkä kalvaa tai sitten me huomataan, että ei sillä ollutkaan väliä. Mun prioriteet, mun arvot oli niin kuin, että mieluummin mennään ja tehdään ja sitten opitaan. Niin, ja somen myötä tuntuu, että korostuu just ne tulevaisuuden uhkakuvat ja ne kauhuskenaariot, mutta että uskallettaisiin luottaa myös siihen, että tulevaisuus voi itse asiassa olla tosi hyvä ja tosi valoisa. No kun teitä kuuntelen, tässä alan vähän jo uskoakin siihen. Hei, kiitos tosi paljon Mona Moisala ja Perttu Pölönen ja ihanaa itsenäisyyspäivää teillä. Kiitos samoin. Hyvää itsenäisyyspäivää. Niin, meidän osaltamme on nyt aika kiittää teitä seurasta. Mariankadun puoleiset ovet aukeavat aivan kohta ja presidentti Sauli Niinistön viimeiset isännöimät linnanjuhlat käynnistyvät. Niin, kiitos Sanna, oli ihana vetää tätä sun kanssa ja kiitos kaikille teille siellä, jotka vietitte meidän kanssa Suomen 106. itsenäisyyspäivää. Kohti linnanjuhlia ohjelma nyt päättää Suomen yksi rakastetuimmista bändeistä Halo Helsinki kappaleellaan Älä pelkää elämää.